monien inhoama rikkakasvi voikukka onkin suoliston mahtava ystävä. Eli maksa rohtona hyvä. Sä voisit kerätä vaan joka päivä näitä lehtiä ja syödä. Vähän karvasta, mutta hyvää tekee erityisesti maksalle. Ja sit jos ihan niinku rohtokäyttöä ajatellaan, se hoitaa suolistotulehdusta esimerkiksi, niin pitäisi olla voikukan versoja tai voikukan juuresta tehtyä tinktuuraa, jota voisitte ostaa mun hoitolasta. Mutta näitä, kun napsaisi siis 5 päivässä ohi mennen, kun mietit jostain puhtaalta paikalta, niin siitä saa jo vaikutuksia. Ja vau, sitten nämä kukat. Tosi kivoja, kun laittaa kastikkeeseen tai liemeen, imasee sen maustetun liemeen ja näistä tulee kivoja palluroita sinne keskelle. Bon appetit!